уважаемый господин президент, мне очень приятно приветствовать вас в МРО. Россия является ведущим торгово-экономическим партнером континента. Или, может, мне надо к вам обратиться как к уважаемому центральному нападающему. Minä haluan kannustaa kovasti teitä pysymään kauppatilastomme. Haluan kertoa teille, että suomalainen elinkeinoelämä ja yhteisömme antaa kovasti arvoa sille, että otatte vastaan myöskin suomalaisen elinkeinoelämän valtuuskunnan tänään. Se on todella hieno asia. Yhteistoiminnan perusta on yhteistyö taloudellisella.